maalannut taiteilija Voittovuorina Nokelainen, joka syntyi 1940 Ruokolahdella ja sen jälkeen vaikutti aika paljon Lahden lähellä Nastolassa Hollolassa. Tämä teos on tosiaan valmistunut 2006. Ja mulla on nyt tässä taiteilijan käsinkirjoittama pahvi, jossa on kerrottu vähän tästä teoksesta. Tämä lukee näin. Instituutio. Surrealistinen tulkinta. Ykkönen on noussut käsi. Hän on ensimmäinen nainen presidenttimme ja tervehtii kansalaista. Käsi suojelee vihreitä arvoja. Siis ensimmäinen kausi pöydällä ja toista ollaan sitten äänestämässä. Puu on ollut kautta aikojen maan kultaa, siksi nouseva kullanhohto. Maa nousuun, tervehdyksen ilmaus, sininen ja valkoinen, siis varjo takana, Suomen kartan yläosa, kullattu suojelun rajoille, länsipuolella voimakkaampi kullan tuntu, idässä enemmän harmaata, johtuen historiallisista syistä. Ja presidentti Tarja Halonen, Suomi neidosta maan äiti, joka suojelee ruohonjuuritasoa. Aina on sanottu, että menestyvän naisen edessä on mies, mutta tässä joku mainitsi, että varjo muistuttaa miestä. Taiteilija ei tuntenut tarvetta muuttaa. Ehkä siellä on se pentti. Taulun koko on 50x75 senttiä plus kehys. Ja kehyksessä on tumma pohja ja vihreä kasvu. Taiteilija Voittovuorina Nokelainen tosiaan syntyi 13.7.1940. Ja vastikään sain viesti hänen veljeltään Joel Nokelaiselta, että Voittovuorina kuoli 12.3.2019. Katsellaan ja mietitään tätä teosta ja sen sanomaa. Kiitokset Rajamäri.